Isovanhempiemme unelma kävi toteen. Saimme rauhan Eurooppaan ja paljon muuta. Saimme maanosan ilman rajoja, toimivat sisämarkkinat, yhteiset pelisäännöt. Saimme maailmanhistorian parhaan paikan elää ja olla. Saimme yhtenäisen Euroopan. Nyt Euroopassa nousee voimia, jotka haluavat hajottaa yhteisen projektimme. Puolueita, jotka haikailevat menneisyyteen, jota ei ollut koskaan olemassa. Kelloa ei pidä kääntää takaisin. Vuosikymmenten edistystä ei saa tehdä tyhjäksi. Me voimme valita tulevaisuuden, jossa toimimme päättäväisesti ilmastonmuutosta vastaan, sääntelemme teknologiaa vastuullisesti ja luomme kestävän sekä yhtenäisen Euroopan. Vahvempi Eurooppa on mahdollinen, jos me niin haluamme.